No niin, tervetuloa tänne Motin drinkkinurkkaan tänään. Meillä on tänään tekeosissa täällä tämmönen herkkudrinkki. Siihen tuloo meidän pohjana toimii tässä tämmönen Monster Energia-juoma, tää on aika helvetin saatanallinen. Se on oikein hyvä. Sitten mä otan tätä, tää aika ylellisten juoma tuommonen, ei ole joka pojalla rahaa. Ja me katsotaan, olisiko tämmönen tuo voi. No niin, no ihan ensimmäisenä sitten kannattaa tosiaan avata tää tölkki täältä, näet sieltä saa tää pihalle, noin. Siitä voidaan, ei, laitetaan tuota ensin. Katsotaan tästä tämmönen sopiva suhde tuohon siitä. Noin, se on puolet tuohon karhun enää asti, niin sitten tehtiin, että teillä on oikea määrä siellä sitä tavaraa. Ja sitten otetaan täältä tätä. Tätä näin saa vähän pärinää siihen hommaan. Sitä on aina tämmönen oikea energiajuoma. Noin. Se on ihan sopiva siinä. Ja sitten kun ei siinä tietenkään ole tarpeeksi voltteja, niin sitten otetaan täältä tätä. Huomatkaa, tässä on tää tärkeä lukema täällä, tää 80. Täällä me saadaan siihen semmoista vähän potkua noin, laittaa sinne. No se meni kaikki. Se on hyvä. Sitten sitä pitäisi ehkä vähän sekoittaa, mutta mulla ei nyt ole tähän hättää mitään tämmöistä sekoitinta. Niin sit voidaan sitten ottaa saman tien maistiaisen. Joo, kyllä täällä kännin pääsee. Kiitos kun katsoit.